Parasta yrittäjyydessä on onnistumiset, varsinkin silloin, jos ne ei tule ihan helpolla. Meidän yritys toimii Seinäjoella, koska täällä on tekemisen meininkiä ja alue kasvaa vauhdikkaasti. Seinäjoki on yrittäjyyden ykköskaupunki, koska yrittäjyys on täällä verissä ja se näkyy kaikessa tekemisessä. Täällä on mille tahansa yritykselle loistavat kasvun mahdollisuudet. Jos mä kuvailisin Seinäjoella yhdellä sanalla, se olisi kasvu.